Komia on taas keliä. Kännykällä kuvailen tällä kertaa. Pitää lähteä käymään tuolla kaupungissa päin. Tulostin sanoo itsensä. Työsopimuksessa irti tuossa. Mulla on kaksi tulostinta. Tuommoinen mustavalkolaseri toimii oikein hyvin. Mutta sitten on tuommoinen mustesuihku väritulostin. Mulla on vähän aamukostetta nurmikossa. Niin, väritulostin, mustesuihku, niin rupesi tulostaa vähän mitä sattuu ja miten sattuu ja mustien jälkeen mihin sattuu. Ei auta puhdistukset, ei mitkään. Uudelleenasennukset eikä mitkään. Mä tulostin tätä lähteä katselemaan ja sitten vähän piuha hommaa ja kaikenlaista. Katsotaan lähtikö matsta käyntiin. Saavun tänne Oulun Kaakkurin kulmaan. Täällä on muun muassa Bauhaus, siinä on Jysk, verkkokauppa. Taivaan ensimmäisenä teidän marssit tuonne Poveriin, sinne päin siis. Sieltä lähti tulostin mukaan, mutta jos kävisi tässä verkkokaupassa vielä. Ei olla enää verkkokauppakomissa Bauhausissa yllättäen ryöbiosastolla. Verkkokauppakomista löytyi piuhaa, mutta tai adaptereita ja piuhaa, niin kuin piti. Mitä Bauhausissakin pyörähtää, ei ole kyllä mitään asiaa tänne varsinaisesti, mutta sitä ei tiedä, mitä sitä innostuu ostaa. Bauhausista lähti, kun lähtikin mukaan tuommoinen kartioterää, vai mikä se nyt on nimeltään, ja sitten ryöpin monitomi työkaluun uusia teriä. Nykyiset on mennyt osa jo aika huonoon kuntoon, kun niillä on tullut jyrsittyä mitä milloinkin. Verkkokauppakomista johtoa ja adaptereita. Mukava nippu. Matka jatkuu.
Mä oon paikkakuntaa tuossa pikaisesti ja saavun tänne Kempeleeseen. Kattokapa mihin tuli. Jokaisen itseään kunnioittavan miehen. Ei tarvitse käydä piltemässä, mutta minä käyn. Piltemästä lähti mukaan tuommoisia kaapelin läpivientejä ja sähkömiehen teippiä. Sähköteippiä. No se sähkönaisenkin teippiä yhtä lailla. Niitä ehkä joskus tulevilla videoilla tarvitaan. Saa nähdä. Tulin tänne Kempeleen Zeppelinin ostoskeskukseen. Tuossa unohtui mainita, että en tiedä, onko se nyt mainittamisen arvosta, mutta Kaakkurin kulmassa kun kävi, niin sinähän lähellä asuu mun sisko. Sitten tästä jatkaisi tuonne Tyrnävälle murtoon, Tyrnävän murtoon päin, niin siellä asuu toinen sisko. Ja kyllä mun kolmaskin sisko täällä, se on tänne Ouluun päin muuttanut. Tuossa aika vasta. Kempele on semmoinen paikka, että salatuissa elämissä, kun aiemmin puhuttiin Kempeleistä, mä en seuraa kyllä salattuja elämiä ollenkaan enää. Aiemmin seurasin vähän, puhuttiin Kempeleistä, niin siinä sanottiin, että kun ne on siellä Kempeleellä. No sehän ei tietysti taivu niin, vaan se on, että ollaan Kempeleessä. Ollaan Kempeleestä, ei Kempeleeltä. Muistakapa tämä. Hyviä vehkeitä, nuo robotti-imurit. Ostakaa semmonen. Itse olen ollut tyytyväinen. Ei se maailman tarkin työläinen ole, mutta erittäin pätevä semmoisen ylläpitosiivouksen. Zeppelinistä ei mitään fyysistä tarttunut mukaan, mutta kahvia ja pullaa ja mukava juttutuokio kaverin kanssa. Se olikin oikein hyvä, mikä sieltä tarttuu mukaan. Nyt kotia kohti ajelemaan. Kotia päästiin ja päästiin tänne maaseudun rauhaan. Siellä naapuria ajelle trimmeri läpi. On se postihakuun reissu tehdä tässä. Ei ollut kuin jäätelöauton mainos. Pitääpä ottaa talteen. En ole käynyt jäätelöautolla tänä kesänä kertaakaan. Niin katsotaan milloin se kulkee täällä päin. Nyt ostokset sisälle.